aktiviteetteja monessa paikassa ja on tavarataloissa ja on ravintoloissa ja on messuilla ja muualla, että viestejä tulee eri puolilta ja hyvin näyttää menevän, mukavasti näyttää menevän. Tämä vuosi oli 3. kerta, kun Varsinais Seine Day järjestettiin ja toinen kerta, kun se oli maailmanlaajuinen. Ja nyt oli lähes kaikki jäsenmaat mukana, eli 80 jäsenmaata. Ja koko 24 tuntia maapallon ympäri vietetään kilpijuhlaa joka maassa ja 25 000 jäsentä. Niin kyllä tämä missio leviää nyt aika hyvin maailmalle. Ja nimenomaan siitä, että tehdään yhteistyötä ammattilaisten harrastajien kanssa. Eli tämä järjestöhän on semmoinen, missä on ammattilaisia harrastajia, yhdessä kehitetään ruokakulttuuria. Eikä ole semmoista selkeää rajaa, että kuka on kenenkin tontilla, vaan päämäärä on kaikilla, että nautitaan hyvästä ruuasta.